Radiokirkkokuoro. Hyvä Radio Dayn kuulija, tervetuloa Radiokirkkokuoroon. Minä olen Matti Turunen, kanttori, oopperalaulaja ja laulupedagogi ja johdattelen tätä harjoitusta. Tällä erää käsillämme on viimeinen eli 10. jakso Radiokirkkokuoron toista tuotantokautta. Teemanamme tällä erää on Jeesuksen jäähyväisrukouksen sisältö, että he olisivat yhtä, ja teema rukous rauhan puolesta. Äänen avaus on siis ykseyden ja rauhan tapahtuma. Rauhallinen hengitys, rento sixpack ja sen sijaan lämpimät syvät poikittaiset vatsalihakset, rauhalliset selkälihakset, avara maailman katsomus ja luottamus Jeesukseen ovat laulavan kristityn hyveitä, jotka heijastuvat ääneenkin. Eli tämän kuorokerran äänen avauksessa muistamme nämä hyvän olon aakkoset, kun veisaamme yhdessä. Mainitsinkin aiemmissa jaksoissa jo viren 916 eli maailman kaikki rukoukset poimit. Voisimmekin aloittaa tämän radiokirkkokuoro kerran laulamalla tämän viren läpi. Eli 916 maailman kaikki rukoukset poimit. Maailman kaikki Tämä virsi kuvastaa yhtenäkyä Jumalasta. Jumala on ääretön. Vaikka mitenkä me yrittäisimme häntä ymmärtää, emme me siihen kykene. Ja määritellessämme Jumalaa voimme vain ajautua kauemmas hänestä ja toisistamme, sillä hän on kaikille sama, vaikkakin niin erilainen. Suomi on ekumenian kärkimaa. Näin voidaan sanoa, sillä Suomen ekumeeninen neuvosto on maailman vanhimpia ekumeenisia toimijoita. Lisäksi meillä vaikuttaa vahva monikulttuurinen ja uskontodialoginen pohja, jota muun muassa kulttuuri- ja uskontofoorumi Focus ry, Uskot-foorumi ja monet muut uskontojen järjestöt ylläpitävät. Uskontodialogissa kuunnellaan toista ja toteutetaan yhteistyötä toista mihinkään pakottamatta. Muiden uskontojen pyhiä asioita on hyvä kunnioittaa. Olisi näissä yhteyksissä hyvä pidättyä sanomasta jotain asiaa harha opiksi, vaikka toki asioista saa ja joskus jopa tuleekin olla eri mieltä ja uskoa toisin. Tämähän nimittäin vain rikastuttaa dialogia, jos sitä pystytään rauhassa käymään joskus syvistäkin periaatteellisista kysymyksistä, jotka voimakkaasti eroavat toisistaan.
Uskontojen kirjo on vähän sama kuin eläessä pallean käyttäminen hengityksessä. Yhdessä hetkessä keho vaatii yhtä, toisessa toista. Ei ole olemassa yhtä oikeaa tapaa hengittää, eikä välttämättä väärääkään. Tärkeää on vain, että olemme rentoja ja mukautuvaisia ja tunnemme iloa ja elinvoimaa ja annamme kehollemme rauhan toimia. Toisaalta vieraan kulttuurin pyhän asian kokeminen on suuri kunnian osoitus. Olin itse muun muassa hyvin otettu, kun sain oppia ja osallistua japanilaiseen tee-seremoniaan. Lisäksi uskontojen välillä on paljon yhtäläisyyksiä, jotka sitoutuvat ennemminkin kuin kulttuurillisen tai uskonnolliseen olemukseen, ihan meidän omaan olemukseemme ihmisenä. Aloitimme radiokirkkokuoron puhumalla siitä, kuinka luterilainen messu pohjautuu vahvasti juutalaiseen sapattiateriaan pääsiäisenä, jolla Jeesus ehtoollisen asetti. Tämän lisäksi paastoaminen, meditaatio ja luostarilaitos ovat hyvin universaaleja. Myös musiikki yhdistää monia kristillisiä kirkkoja ja yhtyeeni Middle East Music Company myös on kyennyt arjen dialogiin musiikin kautta, kun olemme esittäneet suomalaista, juutalaista ja arabialaista musiikkia sulauttaen sitä yhteen rauhassa. Uskonnon vapaus siis sallii kohtaamisen kunnioituksessa ja toisaalta myös oman uskonnon kunnioittavan esiin tuomisen yhtä lailla. Vaikka kokisimme jotain pyhää, joka on peräisin toisesta uskonnosta, voimme vapaasti siitä kokemuksesta iloita ja uskoa edelleen vapaasti oman teologiamme kaltaiseen Jumalaan, eli kristittyinä turvata Jeesukseen Kristukseen ja rukoilla hänen nimessään kolmiyhteistä Jumalaa ja kenties jopa kiittää siitä uskontojen kirjosta, joka maailmassamme on, ja niiden kulttuurillisista ja inhimillisistä löydöksistä, joita voimme yhdessä prosessoida, assimiloida ja innovoida. Rukous rauhan puolesta kuuluu vahvasti messumme loppuun. Herran siunauksessa kolmiyhteinen Jumala siunaa seurakunnan nimensä suojaan ja näin varustaa sen rakkauden töihin. Esikuvana ovat Mooses ja Aaron, jotka kohottivat käteensä ja siunasivat Israelia 3. Mooseksen kirjan 9. luvussa. Myös Jeesus siunasi apostolit Luukkaan evankeliumin 24. luvussa kohotetuin käsiin. Siunaus päätetään ristinmerkkiin. Herran siunauksessa rauhan toivotus on keskeinen. Samoin vanha perinne on, että loppuvirteen liittyy rauhan toivominen. Luterilaisen maailmanliiton johtajana ja Jordanian ja Pyhänmaan evankelis-luterilaisen kirkon piispanakin toiminut Helsingissä opiskellut Munib Yunan kertoi Lähi-idän rauhan tilanteesta. Uskonnot eivät sodi keskenään, sillä uskontojen taso on toinen kuin poliittinen taso. Hän kertoi, että vaikka vuosikymmenien saatossa Lähi-idässä on ollut vaikeitakin kriisejä, koskaan uskonnolliset johtajat eivät ole sotineet keskenään. Tämä kertoo myös sen, että Jumala ei sodi itsensä kanssa. Kiistat on tehty selvitettäviksi, ja Jumalan puoleen kääntyminen ja rauhan rukous ovat tärkeitä keinoja ratkoa konflikteja niin yksilöiden, yhteisöjen, kuten koko maailmankin tasolla. Tästä syystä virsikirjassamme on monta upeaa rauhaa käsittelevää ja toivoa antavaa virttä. Kaikkein tunnetuin lienee virsi 600 hyvyyden voiman ihmeelliseen suojaan, mutta ennen kuin päätämme nämä toisen tuotantokauden radiokirkkokuorot siihen virteen, laulan teille Senni Valtosen sovitusta mukaillen Pekka Kivekkään kirjoittaman ja Bengt Johanssonin säveltämän virren 591 Uudet taivaat uuden maan, jonka teksti pohjautuu Jesajan kirjan 65. lukuun, psalmiin 85 ja ilmestyskirjan 21. luvun ensimmäiseen Yeah.
Nosta katse huomiseen, huomiseen. Kuulet Herran kutsuvan jo meitä. Hän voi poistaa orjuuden. Hän luo meistä ihmisen. Huomaan auki toivon ilon teitä. Kaunis virsi, kaunis kuva. Nyt on hyvä meidän kaikkien yhtyä tuttuun virteen 600 hyvyyden voiman ihmeelliseen suojaan, jonka Dietrich Bonhoeffer kirjoitti ollessaan vangittuna Berliinissä toisen maailmansodan kuluessa. Virren on suomentanut Anna-Maija Raittila ja sävelmä on Erkki Melarttiinin. Virren kanssamme musisoi Haagan seurakunnan lähdekuoro johtajanaan sovittaja Sonja Tissari, jonka käsialaa muuten on myös radiokirkkokuoron kaunis tunnusmusiikki. Näitä virsisovituksia voit kuulla lisää lähdekuoron digitaalisesti julkaistulla Virsiä lähteellä -levyllä. Ja Janne Piipposen ja minun virret löytyvät digitaalisella julkaisulla nimellä Hiljaiset virret. Muutoin tämän ohjelmasarjan tietolähteenä ovat olleet omien tutkimuksenien lisäksi Jumalanpalveluksen opas Palvelkaa Herraa iloiten, Sini Hulmin Pyhän säikeitä, Yrjö Sarjolan Jumalanpalveluksen käsikirja, Kirkkokäsikirjat ja Tauno Väinölän Virsikirjamme virret ja joitain internetin tietolähteitä. Mutta nyt käymme hyvyyden voiman ihmeelliseen suojaan.
Näin olemme päässeet Radiokirkkokuoron toisen tuotantokauden 10 ohjelman kanssa läpi messun syvyydet ja virsikirjamme historian aina Jeesuksen ajoista tähän päivään saakka, ja saaneet tämän viimeisen ohjelman kautta siunata vielä tulevaisuuttakin. Tärkeintä on, nyt kun lopetamme harjoituksen, että jäämme Jeesuksen siunaavien käsien alle, rentoudumme ja myös välillä unohdamme laululihakset ja emme häiritse sydäntämme tai kehoamme, vaan annamme sille vain kaikkein parhaan mahdollisen hyvän eli siunauksen. Siispä näin siunauksen tunnelmiin ja Jeremian kirjan sanoihin, minulla on suunnitelmani teitä varten, sanoo Herra. Minun ajatukseni ovat rauhan eivätkä tuhon ajatuksia. Minä annan teille tulevaisuuden ja toivon. Minä olen Matti Turunen ja kiitän sinua ja toivon sinulle hyvää jatkoa elämääsi. Radio Kirkkokuoro.